Ei enää uskalla koskea pakettiin silleen. Mietit, että kun ne on siellä säkissä, niin pelkää, että mitä menee rikki. Ei. Kyllä mä entäpä sille. Mä ostin niinku muovasit varmaan niin ihan pakkaus ystävällisrollasta itselleni noihin joululakeihin, mitkä mä rakentaan. Nyt se on kaksi. Joo, mutta tosiaan jos mua ärsyttää tää paperin laatu, tää on todella huono. Ennen nimittäin tällä hinnalla, mitä nyt maksat siitä 90 rullasta, halkkisuulosta, niin 6 markalla saa ostit 3 rullaa hyvälaatuista paperia. Mä maksoin sellaisista, mitä ne sen olisi joku 7-8 metriä pakkauspaperiin, niin mä maksoin 1,50. Joo. Siellä on myös ne terveisen muovet. Ne tietää, kuka on muukin varastot semmoisia. Olisiko se jotain samanlaista?